Moi kaikille ja tervetuloa seuraamaan uutta Adventure Quest Worlds-videota. Videon aiheena on, niin kuin otsikostakin näkyy, Yami no Ronin klassi. Eli tämä on se uusi klassi, joka on vähän aikaa sitten tullut tähän peliin. Ja tässä videon tarkoituksena olisi esitellä klassi, sen skillit ja mitä hän se sieltä kannattaa laittaa. Mutta ennen kuin mennään tähän itse klassiin, niin näytetään, että mistä paikasta tämän saa. Ja tosiaankin olen tämän videon kuvannut memberiserverillä, että olisi vähemmän lagia. Täällä on porukkaa, no sillä ei ole merkitystä. Kuitenkin, menette paikkaan Dark Ally, niin kuin tuolla näkyy alhaalla. Ja panette tästä Blade Masterista, sitten tästä questista. Ja tässä on oikeastaan kaikki questit, mitä sun tarvitsee tehdä, että sä saisit tämän klassin. Tässä on kaksi vaihtoehtoa. The Path to Power tai Legend Sword Training. Ja tässä tehtävässä sun pitää hommata, niin kuin näkyy, tämmöstä ja tämmöstä. Ja tässä voi näyttää, että mistä tämän meditationin saa. Ja sen meditationin sen saa Shortcut Questeista. Eli teillä pitää olla joko Blade Master AC-versio, tai sitten se, muistaakseni oliko se toinen questi-versio. Tai sitten pitää olla, niin kuin mulla näkyy, mulla on tämä, koska se ei herjaa punaisella tuolla. Tai sitten Swordmasterin tuo jompikumpi versioista. Eli joko se 2000 AC:ta maksava tai 2000 Legion-tokenia maksava. Ja sitten kun te menette tonne, niin kuin tuossa lukeekin, menette tonne Legion-areenalle, niin teette sen tehtävän siellä ja yhden toisen tehtävän ja saatte siitä sitten bonesikilin ja saatte tämän meditationin. Yksinkertaista, eikö vain? No ei vaan, kaikki ei ole oikeasti näin yksinkertaista. Minä itse tosiaankin teen siis tämän questin, tämän helpomman kautta, koska minulla on Blade Masteri omasta takaa. Mutta huomioikaa se, että Sword Master -klassilla voisi kipata myös ja sen voi ostaa tälläkin hetkellä, joten kannattaa ostaa se. En tiedä meneekö se rareksi, en osaa sanoa siihen mitään, mutta jos te haluatte tämän lyhyemmän kaavan kautta tehdä, niin hommatkaa Swordmaster-klassi ja tehkää tämä questi. Siinä pitää hommata 17 500 Legion tokenia, 13 Saphir-orppia, 50 Ajakus Empoweredia ja sitten on toi meditationi. Mitäs nämä muut questit sitten on? No, tää on se toinen, se pidemmän kaavan kautta sitten, jos haluatte tämän tehdä, niin siitä vaan sitten. Siitä saa Blade Master Sword Scrollin. Ja Embracing Darkness on yksi questi, mitä tarvitaan, koska te tarvitsette tässä 10 jamia. Teidän täytyy hommata noita Dark Wispeja 444. Ja sitten on tämä questi, jossa pitää hommata Obsidian Rockeja, Eternity Flameja, Flame Forge Metallia, Weapon Imprintia ja Shadow Katana Blueprintia. Ja siitä saa sitten tämä Folded Steelin, joka tarvitaan taas sitten tässä tehtävässä vai? Ei sitä tarvittu, tai siis tässä joo tavallaan. Folded Steel tarvitaan, että te saatte tämän Shadow Katana -peliin hommattua. Eli tämän. Sitten tarvitte Darkened Essencea ja Perfect Orochi Skillsia ja Oni Skills Armia. Ottakaa huomioon, että te voitte hommata tämän klassiin, ja teidän täytyy olla jokai reputaation rank 10. Eli jokai, eli kyseessä on siis, tämä rankki pitää olla 10. Tämä tässä. Sitä tarvitaan. Ja sitten tosiaankin tästä tehtävästä saata joka Sword Scrollin ja Yaminronin katanan. Ja tästä itse Yaminronin questista sitten saatan klassin ja siihen tarvitaan toi Yokai Sword Scroll ja Blade Master Sword Scrolli. Jossa sitten tosiaankin toinen tulee tästä ja esimerkiksi tosta ja sitten toinen tulee tästä. Ja sitten mitä tulee noiden Obsidian Rockin hommaamiseen, niin mä suosittelisin, jos teillä on tuo Ascended Paragon-petti, niin käyttäkää sen questia. Mä näytän sen kohta, mutta mennään ensiksi tänne näyttää se paikka, mistä sen questin saa, jos teillä ei ole sitä pettiä. Tai siis sen sellaisen questin, mistä saa noita Obsidian Rockeja. Eli menette tänne Underworldiin ja menette tänne, painatte tosta Soulforge-questit. Ja sitten Obsidian Mining. Joko tämän questin kautta se vaatii Soulforge Hammerin, joka teidän täytyy hommata ensiksi, että te voitte tehdä tämän. Siinä kyllä palkinnot. Tai sitten, olikohan se tämä toinen. Joo.
tästä. Jompikumpi näistä questeistä saatte ihan itse valita. Kannattaa katsoa noin rewardit ja miettiä kumpi on parempi ja ottaa huomioon toi, että mitä pitää tehdä. Mutta jos teillä on tosiaankin on toi Ascended Paragon petti, niin kannattaa käyttää sitä, koska tän petin questi on todella hyvä tässä. Mä käytin tätä. Eli Deposit Depotti. Tässä on todella hyvät palkinnot Obsidian Rockki. Mä en olisi ikinä uskonut, että tulee sellainen tilanne, missä mä tulen tarvitsemaan, tai siis ei tätä varsinaisesti tarvita, mutta on suositeltavaa olla tämä petti. Mutta niin kuin kuitenkin, en olisi ikinä uskonut, että tulee sellainen tilanne, missä mä tulisin oikeasti, kuitenkin tarvisin näin paljon tätä, tai tulisin ikinä ylipäätänsä niin kuin tarvitsemaan tätä pettiä missään, niin nyt semmoinen sitten tuli, että näistä saa yhden palkinnoksi. Nämä on oikeasti isoja määriä todellisuudessa. Tuota kolmosta miettii, niin tuo kolme on aika pieni, mutta sitten jos joku 15 tai 12 9 tulee, niin kyllä se on aika isoja sitten. Ja se, mitä tässä pitää tappaa, niin se, mitä paikkaa mä suosittelen, on joko, mä näytän, se on joko Xan Cave, mä näen seks sinne. Mä aloitin täällä paikassa, mutta mä sitten vaihdoin sen, koska mä muistin, että oli parempikin paikka. Mä aloitin täällä tappamalla näitä. Ja sitten toinen paikka, jossa voi noita questia tehdä, niin on Firestormi. Mä näytän senkin paikan, että missä se kannattaa tehdä. No menin väärään suuntaan. Tänne on todella pitkä matka. Onneksi voi vähän skipata tälleen. Not today. Niin kuin ilmeisesti nyt pystyy. Täällä tapetaan näitä, lähinnä näitä pieniä lohikäärmeitä. Mennään tästä alas. Ja täällä on näitä lohikäärmeitä. Täällä saa nopeasti tämän questin tehtyä. Sitten mennään tähän toiseen huoneeseen, jossa on näitä. Ja sitten kun te olet tappanut noin 4 tuolta, niin tapaatte nämä kaksi tälleen. Ja jos täällä ei vielä spavennannut, niin odotatte tai menette yläkertaan. Mä suosittelen odottamaan, ei siinä nyt kauhean kauan mene, kun ne spawnaa uudestaan. Varsinkin jos on semmonen, no okei, siellä huoneessa missä mä olin, siellä ei tainnut ketään olla. Vai, koska ei porukat käytä tätä pettiä. Kaikilla ei soida tätä pettiä, mutta jos teillä on, niin käyttäkää ihmeessä. Pro-tippi, näin by the way. Ja joo, siinä on oikeastaan kaikki tärkeimmät, mitä mä voin tällä näyttää äkkiseltään. Joten mennäänpä seuraavaksi klassin pariin sitten, koska tästä tulee aika pitkä ja ehkä suht mielenkiintoinen video, ainakin omasta mielestäni. Mennäänpä sitten tonne Piratesiin vanhaan tuttuun tapaan. Pirates 1337. Toivottavasti täällä ei ole ketään. Joo. Eli mitä me tehdään? Me käydään läpi enhancementsit ja tietysti noin klassin skillit. Ja mä luen ne vanhaan tuttuun tapaan teille niin kuin ennenkin. Mutta aloitetaan ensimmäisenä, no mä en tapaa noita pikkumopseja tässä videolla ollenkaan, se on pointless. Niin tässä on mun enhancementsit, laki, niin kuin näkyy, laki. Klassi on Tiefi for memes, se voi olla laki, ja ase on laki, ja mä käytän tässä videolla enimmäkseen tätä asetta. Ja usketaan 100% stable. Ja vaikka se ei, no joo. Statsit on tämän näköiset, mutta tosiaankin se minkä takia mä käytän lakia. Mä käytin alussa tällä TF:iä, mutta mä käytän tätä lakia. Johtuu siitä, että mä tein sen testin, että jos sä käytät lakia TF:in sijaan, niin sun non-crit damage on isompi. Eikö se ole aika jännää? Se on mun mielestä aika hassua, että sun non-crit damage on isompi, jos sä käytät lucky enhancementsia. Jos sä käytät TF:iä sen sijaan, niin se laskee se sun non-crit damage, joka on huono asia, koska sä haluat totta kai, että sulla on korkea toi non-crit damage myös. Ja lucky vaikuttaa myös tähän crit damageen. Mutta mä testasin sen tosiaankin vaan tällä skillillä, että en tiedä miten se vaikuttaa sitten muihin skilleihin. Kyllä sen pitäisi overall vaikuttaa jokaisen damageen. Tai jokaisen skilliin siis. Elikkäs luetaan sitten nämä, aloitetaan ihan näistä ensimmäisenä tästä näin. Eli passiivisista, mennään nyt tähän
itse klassin skillein sitten. Suterusu increases dodge chance by 75%. Ei siitä sen enempää. Sokudo increases incoming damage by 15%. Huomioikaa, siinä lukee increases incoming damage. Ja sitten ensimmäinen skilli, joka on auto-attakki, Dakukatto. 2 sekunnin cooldowni fysikaa. Attack your enemy from the shadows using the cover of darkness. Each hit applies flash for 15 seconds, decreasing your dodge by 7%. Damage reduction by 3% and increasing your outgoing damage. Hit chance and crit chance by 5%. Stacks to 20. Eli mitä tämä tekee siis käytännössä? Tämä siis nostaa, anteeksi, laskee, antaa sulle yhden siis stackin flashia 15 sekunniksi, nostaa sun laskee sun dotkea 7% damage reductionia 3%, ja sen lisäksi nostaa sun damagea, mikä sä teet, ja hit chancea ja crit chancea 5%. Ja se stakkaa 20. Ja kun tästä nopeasti tehdään laskelmat, niin sähän voit sitten, kun tuo maksstakki, niin sä teet 100% enemmän damagea. 100% enemmän damagea. Ja sun hit chance on 100% ja crit chance on myös 100%. Mutta sitten toisaalta taas sun dodge on 140 miinus. Tavallaan. No ei nyt ihan miinus, mutta se laskee maksimissaan 140% sen dotkea. Ja damage reduction se laskee sitten sillä, jos et väärin laskenut, niin 60%. Eli sä et toisin sanoen otat enemmän damagea. Mutta se on tommonen skilli. Se kuulostaa monimutkaiselta, mutta se on tosi yksinkertainen. Mä lupaan teille, että tämän klassin käyttäminen on aika yksinkertaista loppujen lopuksi. Vaikka tässä on paljon tekstiä. Sitten ensimmäinen kunnon skilli. Sutoraiku, 3 sekunnin cooldowni, physical. Sequentially, mä en tiedä miten äännetään, mä en se miten mä haluan. Cut through your opponent's defenses with 3 strikes each, dealing moderate damage. The first strike increases your outgoing damage by 20%. The second strike increases your physical damage by 20%. And the third strike increases your critical hit damage by 50%. Each effect lasts 7 seconds and doesn't refresh. Always hits but can't crit. Ottakaa huomioon toi alimmainen. Always hits but can't crit. Eli se ensimmäinen kerta, kun te käytätte tätä skilliä, niin se nostaa teidän damagea, minkä te teette, 20%. Seuraava isku, minkä te teette tällä skillillä, niin se nostaa physical damagea 20%. Ja sitten tämä kolmas kerta, kun te käytätte tätä skilliä, niin se nostaa critical hit damagea 50%. Tämä kestää 7 sekuntia tämä vaikutus. Nämä ei korvaa toisiansa mun muistaakseni, jos sä käytät, eli ne ei kumoa toisiansa. Ne kestää vain 7 sekuntia ja ne ei refressaa. Ja tämä isku osuu aina varmasti, mutta tämä ei voi tehdä critical iskua. Vahinkoa. Seuraava skilli on Yamino Maku, 20 manaa, 14 sekunnin cooldowni, physical. Wrap your weapon in shadows and lash out, releasing a shockwave of homing dark energy. The darkness gradually consumes your opponent before fading away, applying a damage over time that grows progressively stronger for 10 seconds. Also has 35% chance to apply Spinning Dragon, reducing their next attack to 0 damage. Always hits, but can't crit. Eli mitä se siis tekee, tämä skilli, niin tämä tekee damagea viholliseen ja laittaa siihen dotin damage over time, joka kasvaa siinä 10 sekunnin aikana. Sen lisäksi täällä on 35% mahdollisuus tehdä viholliselle niin, laittaa vihollisen spinning dragonin, ja se laskee sen seuraavan iskun nollaan. Eli seuraava sen isku tekee 0 damagea. Eikä se oikeastaan muuta tee, mutta no sitten toi on always hits but can't crit. Eli se osuu aina varmasti tää isku, mutta se ei voi tehdä crit damagea. Sitten on Kyoketsu.
Kyuketsu, kolmanna 3 sekunnin cooldowni physical, coach your target with your weapon dealing strong damage. You also absorb their life force, restoring your health based on damage dealt. Also applies one stack of flash. Eli tää tekee vihollisen damagea ja se ottaa vihollisesta, anteeksi, saa healthia tietyn määrän, riippuen siitä sun ilmeisesti damagen määrästä paljon sä teet vihollisen damagea. Ja se antaa myös yhden stackin flashia, eikä siitä skillistä oikeastaan sen enempää. Jigen kokeekin. 20 manaa 6 sekunnin cooldowni, physical kautta magical. Use your control of the shadows to tear through reality itself. Dealing strong damage. If yami is applied on your opponent, deals massive damage. Depending on how much time is left on before it fades. Less time means more damage. Consumes all stacks. Ja tuota noin... Eli mitä tää skilli tekee? Monella on varmaan tuttu toi, että less time means more damage. Niin tää tekee viholliseen damagea. Ja se riippuu ihan tosiaankin tosta... siitä, että paljon tästä skillistä tai jami, mikä tulee. Niin että paljon siinä on aikaa jäljellä ennen kuin se lähtee pois. Eli sitä vähemmän aikaa. Se alkaa jo 10 sekunnista. Eli jos te teette heti ton iskun, kun te käytätte... Jos te käytätte kolmosta ja heti vitosta, niin se tekee vähän damagea. Jos te odotatte sen noin 9 sekuntia suurin piirtein, niin se tekee paljon damagea toi viimeinen isku. Eli se täytyy ajoittaa aika hyvin. Tämän käsin kautta käyttö on tosi yksinkertaista mun mielestäni. Mutta tietysti jos te haluatte maksimoida damagea, niin teidän täytyy... tai tämän viimeisen skillin damagea, niin teidän täytyy olla kärsivällisiä. Ja vähän miettiä, että kauan on kulunut aikaa. Käyttäen hyväksi esimerkiksi näitä cooldowneja, näitä cooldown-aikoja, mikä näissä skilleissä, tai tässä itse skillissä on. Ja niin kuin näette, mä näytän teille, vaikka nyt tässä ihan ensimmäisenä tosiaankin, ja tämä skilli tosiaankin myös sitten tuhoaa noi kaikki stacks, noi flashit, flash-stackit. Tämä esimerkiksi niin kuin, väärä skilli, piti tätä käyttää. Siitä tuli itchi, niin... Niin kuin näkyy. Mut ne ei tosiaankaan stakkaa. Refressa, sori. Vaikka se tekee, niin se poistaa niin kuin näkyy tossa. Mutta niin kuin... Ne ei kumoa toisiansa ne, joka on tosi hyvä asia siis tottakai. Ja tämä skilli ilman jamia... Niin tekee jotain tämän verran damagea suurin piirtein. En tiedä, että tämä todennäköisesti ei tee erikseen tota äskeistä damagea ja sitä damagea, mikä tulee jamista, vaan se tekee sen todennäköisesti yhdenlaista damagea, vaan että se ei tee kahtaa erilaista damagea. Mut joo, hei. Mä nyt näytin tän, nämä skillit aika nopeasti ja se vaikuttaa aika sekavalta, mutta tässä on monta tapaa, miten tätä klassia voi käyttää. Ja mä itse käytän tätä klassia niin, että mä aloitan kolmosella, ja mä näytän muuten teille sen, että minkä takia mä aloitan sillä. Mä näytän teille klikkaamalla, niin kuin näette, tää ei ole ranged attack, tää auto-attack, tää ei ole ranged. Kolmonen on ranged. Mun olisi pitänyt näyttää viimeisenä toi. Mut siis, tää kolmonen ei oo tai siis niinku, on ranged. Ja nelonen ei ole ranged, eikä vitonen ole ranged. Eli kolmos killi tällä klassilla on ranged, joka on tosiaankin hyvä muun muassa PvP:hen, että sä et ylilyöntiaseman. Mutta mä aloitan tosiaankin tällä kolmosella yleensä aina, jonka jälkeen mä spämmään tätä kakkosta, nelosta, kakkosta, nelosta, kakkosta, nelosta, kakkosta, nelosta. Siihen tulee yleensä mä ehdin spämmään niin monta kertaa, että mä saan 4-5 flash-stackia tästä, ja tästä sen totta kai myös sen 4 tai 5 tai jotain sinne päin. En mä laskenut niitä tarkkaan, mutta suurin piirtein tästä tulee se 4-5 stackia ja tästä tulee se kans varmaan 4-5. Eli noin 8-10 stackia vähintään pitäisi tulla sinä aikana ennen kuin mä käytän tätä skilliä. Ja sitä on tosi, se on oikeasti aika yksinkertaista. Sitten kun sen oppii, siinä täytyy ottaa huomioon vaan toi cooldowni. Cooldownia kannattaa pitää silmällä, niin te voitte maksimoida damagea. Ja niin kuin mä näytän teille semmosia jutun, että mä käytän tätä jamia nytten, niin jami lähti käyntiin. Ja nyt te näette, kun mä käytän sitä uudestaan. Nyt te näette, kattokaa. Okei, ei, älkää kattoko, se lähti pois, kun mä lähdin huoneesta. Mä käytän jamia nytten.
Kattokaa, mä käytin jamin äsken, nyt jami feidas, nyt jo. Mä käytin se just äsken ja se feidas. Elikkä se ei siis tosiaankaan, tässä ei sitä erikseen tällä lukea edes, se ei refressaa se jami. Eli teidän kannattaa, tai siis kannattaa, mä suosittelen, nimenomaan kannattaa. Kannattaa käyttää tätä skilliä vasta sen jälkeen uudestaan, kun jami feidaa. Koska jos te käytätte tämän skillin uudestaan ennen kuin jami feidaa, niin se jami feidaa heti alussa, melkein heti sitten sen käytön jälkeen. Tämän skill, sen, eli siis niin kuin, jos mä nyt käytän tätä jamia, mä käytän tätä kakkosta, nelosta, kakkosta, nelosta, kakkosta, nelosta, jne, jne. Sitten mä käytän vitosta, niin viime hetkellä, niin mun täytyy odottaa hetki ennen kuin se jami feidaa pois, ja sitten mä käytän vasta jamiin uudestaan. Mä en tiedä, onko tämä koodattu tarkoituksella näin hölmösti tai sekavasti tehty, vai onko tämä ihan tarkoituksellisesti tehty. Voi olla se, niin kuin, voi olla, että tarkoituksellisesti tehty siinä mielessä, että toi halutaan, että tällä klassilla vähän keskitytään. Ja mun mielestä tällä klassilla keskittyminen on kyllä vörttiä. For real. Totta kai siihen täytyy ottaa huomioon, että jos te menette tämän cooldownin mukaan, niin sitten jos te esimerkiksi olette jonkun Stonecruiser-klassin kanssa jossain, joka nostaa teidän heistiä, niin se menette sekaisin siinä, mutta sitten teidän täytyy vaan keksiä joku muu keino, miten te saatte ylläpidettyä sen ison damagen, ja ottakaa vaikka sekuntikello siihen viereen. Jos jaksatte. Mutta kuitenkin, mut näillä mennään tällä hetkellä, mitä mulla on, ilman mitään boosteja. Ja mä päätin niin, että mä tosiaankin käytän tätä skill orderia, mikä mä äsken näytin. Aloitetaan nyt. Mä tein tuon liian aikaisin. Jami ehti feidaamaan jo se mukaisin. Mä en huomannut kattoo. Eli mun on ihan turha käyttää tota. Niin kuin näette, tuli tommonen pieni damage, koska se jami feidas. Mä mokasin se. Mut niin kuin näette, niin tämmönen niin kuin yksinkertaisen tai pienen bossin tappaminen on tosi nopeeta. Mä yritän näyttää tota sillä lailla, että tää niin kuin ei feilaisi, koska se on aika tärkeää. Tällä pitäisi pystyä, siis tällä klassilla pitäisi pystyä tosiaankin, koska teillä ei ole ongelmia manan kanssa, eikä pahemmin healthin kanssa, niin teidän pitäisi pystyä aina samassa ajassa lähestulkoon tappamaan se vihollinen. Mä oon tehnyt testejä sen verran, että pitäisi pystyä. Jos ette pysty, niin sitten tulee joku virhe. Jos menee liian kauan aikaa, niin silloin on tullut yleensä virhe tehtyä. Nyt jami lähti pois, nyt otetaan uudestaan. Mä en ota aikaa tällä hetkellä, mutta jossain vaiheessa otan. Noin, 19 000. Miettikää, 19 000 critical damage staple aseella. Tää on täysin staple ase. Niin kuin näette tästä damagesta, toi näyttää tommosta, mutta kun te katsotte esimerkiksi. No, tätä on paha näyttää tällä klassilla, koska täällä damage nousee koko ajan. Mutta mä näytän esimerkiksi tälle 705, 213, mutta mä tuhoin ne stakit. 705, mitä sinun, en mä ehtinyt katsomaan. Mut kuitenkin, tällä klassilla on tosi helppo tappaa. Mä oikeastaan näytin tämän klassin jo esittelin, että millainen tää on ja miten te kannattaa käyttää. Eli mä suosittelen sen, sanotaan tämmönen, kun mä lasken nää oikein. 1, 2, 3, 4, 5. No tätä oikeesti ei tarvitsisi vetää loppuun, mutta mä vedin kuitenkin tätä meinaan näitä stakkeja. Eli mä käytin tätä skilliä 4 kertaa ja tätä skilliä 5 kertaa. Ja sen jälkeen mä käytin tätä, koska jos mä käytän tätä nelosta vielä uudemman kerran, niin siinä on aika iso todennäköisyys, että mä en ehdi käyttämään vitosta enää. Mä voin testata sen kyllä, mutta mä luulen, että en ehdi. Ehdein just ja just. Meni tosi täpärällä meinaan, että kannattaa, mä en suosittele, että jos joku laki esimerkiksi tulee, niin se saattaa pilata ton ison damagen. Eli mä en suosittele käyttämään tätä
siis ainakaan näillä, jos te olette 100-levelinen ja teillä on näin enhancementsit, mitkä mulla on, niin en suosittele käyttämään tätä skilliä, koska se menee aika tiukoille. Sitten, että ehdittekö käyttämään tätä ajoissa. Mutta tosiaankin, tämä klassi on sillä esitelty, ja nyt tässä loppuun tämmöinen pieni bonus vielä. Mun on tarkoitus tässä ottaa aikaa 4 pelin tämän hetken parhaimmalla. Mä teen siis sooloja, soolon tämän 4, tai siis tämä on yksi niistä 4, ja 3 muulla siis klassi on tarkoitus soolata toi. Ja ottaa aikaa, ja katsoa, että kuinka kauan sinne menee. Mä oon siis tosiaankin kyllä harjoitellut etukäteen jo, myönnän sen, on pakko harjoitella etukäteen näitä skillejä vähän ja että miten kannattaa käyttää järkevästi, koska siinä ei ole mitään järkeä ottaa aikaa, jos ei tiedä skillijärjestyksestä yhtään mitään. Eli tässä mä tuun käyttämään niin kuin parhaimpia tai hyödyllisimpiä tämmöisiä niin kuin ei PvP, mutta ehkä myös PvP, mutta näitä soloklasseja. Eli Great Thief, hyvä PvP:ssä ja soloamisessa muun muassa. Sitä aion käyttää tässä. Käytän myös Lightcasteria. Erinomainen supporttiklassi, PvP-klassi ehkä myös. Ja tietysti myös soloamisklassi. Ja sitten Voidhide Lordia. Mä käytän näiden enhancementseja, mitä nyt niillä on. Esimerkiksi tällä on laki, niin mä käytän sitä. Siinä on enhancementsi ero, mutta se ei vaikuta paljon aikaa. Aikaan olen testannut sen, sillä ei ole tosiaan aika paljon merkitystä, että jos vaihtaa enhancementsin toiseen, niin ei se pilaa tätä. Lightcasterilla on Wizardi ja Great Thiefillä on laki, koska myös laki, niin kuin tällä Void High Lordillakin, koska Great Thiefillä se on paras. Ja tällä klassilla on se Thiefi. Eli mä aion ottaa aikaa nytten tässä. Mä tapaan 2 kertaa tän. Mä käytän samaa asetta. Ja mä aion ottaa aikaa ja kauan kestää. 2 kertaa. Paitsi jos se menee pilalle, niin mä otan uudestaan. Mutta niin kuin mä toivon, että teemme pilalle. Ja mä aloitan siinä järjestyksessä, että mä aloitan Lightcasterilla. Ja semmonen skillijärjestys, mikä mulla on tässä videon aikana ainakin nytten, niin mä aloitan tällä kakkosella. Ja todennäköisesti mun kannattaisi aloittaa 5:llä, koska se tekee paljon damagea, mutta no ei vaan, kyllä se on varmaan ehkä parempi. Se on oikeasti tosi vaikeaa päättää, että kummalla pitäisi aloittaa, 4:llä vai 5:llä. Mutta mä aloitan todennäköisesti 2:lla ja sitten 5:een ja tälleen, jne jne. Mutta nyt aletaan ottaa aikaa, katsotaan miten menee. Mä en höpötä tässä soloamisen aikana, koska se on tärkeää, että mikä se aika on. Niin voi verrata keskenään sitten. Tai ei niitä tarvi lopussa verrata, mutta okei, okay, let's go. Itse asiassa ajastin ei mennyt päälle. Mitä täytyy ottaa uudestaan. Outo juttu sinänsä. Mutta katsotaan statsit tässä välissä sitten. Näyttää nääkin vielä. Ne on tän näköiset. Voitte pysäyttää videon siihen, jos te haluatte. Jos te haluatte katsella niitä enemmän. Okei, okay, let's go. Totta kai täytyy ottaa huomioon se, että toi aseen, kun se on stable, niin saattaa vaikuttaa totta kai tulokseen. Mut jos tulisi semmonen suht. Lopeta. 27 sekuntia. Se on oikeasti aika iso. Mä oon vetänyt tällä nopeampaakin aikaa. Otetaan toinen yritys vielä. Tää ei mennyt meidän pilalle. Tai tää ei mennyt pilalle mun mielestäni. Mut jostain syystä siinä meni noin kauan. 27 sekuntia. Ja täällä saa nopeammankin myös, mutta otetaan huomioon tämä ase, totta kai tässä, mutta tämä on suuntaan antava jotenkin. Se on RNG:stäkin kiinni myös ja enhancementseistä vähän. Mutta yritetään sitten. Jos mä aloitan vaikka tuolla. No. Let's go. Mä yritän keskittyä 100% tähän.
Nyt siinä meni semmoinen aika, mihin mä tähtäsinkin, mikä on aika hyvä aika tälle ja mihin mä oon päässyt aikaisemminkin tällä klassilla. 22 sekuntia. Tämä oli semmoinen aika, mikä on muista hyvä. Ja mä yritän nyt vielä kolmannen kerran sen takia, koska tuo ensimmäinen aika tuli meni aika isoksi. Kesti liian kauan, joten let's go. Mutta täytyy ottaa huomioon, että se johtuu myös siitä, että tämä on kestänyt. Critical damage vaikuttaa aika paljon tulokseen. Melkein 27 sekuntia meni. 26 vähän päälle. Ja siinä nähdään, että tämä vaikuttaa. Se vaihtelee aika paljon. Mutta se on suurin piirtein tämmöinen aika, että mihin tämä pääsee, tämä lightcaster, eli 22 sekuntia. Jos hyvin käy tämmöisellä staple-asella. Ja nämä tulokset on siis suuntaantavia vain. Otetaan seuraavaksi Great Thief. Tällä voi mennä vähän kauemmin sitten. Voin kertoa sen verran. Tämä on tosi RNGstä kiinni. Aika paljonkin. Ja tälle ei mun mielestä kannata laittaa staple-asetta tälle klassille muutenkaan. Niin... Okei. Mä suosittelen tälle ihan jotain muuta. Oikeastaan kaikille klassille mä suosittelen jotain muuta kuin staple-asetta, mutta se on stapleilla paras testata mun mielestäni. Saa semmoisen muista paremman tuloksen, se on reilua kaikkia klasseja kohtaan tavallaan. Mutta let's go! Jokainen sekunti on kallis. Mä käytän tätä klassia nyt sillä, että mä niinku olisin tappelemassa pahaa bossia vastaan tosi sellaista, joka tekee damagea, koska se on aika tärkeää testata niin. Eli mun täytyy käyttää tota kolmosta myös. Olisiko muuten tässä testissä sinänsä järkeä, koska... Tai no, joo. On sillä järkeä, jos tapellaan pikkubossia vastaan, mutta... Tässä kesti 40 sekuntia. Se on oikeasti aika pitkä aika tälle klassille. Tai siis oikeastaan ylipäätänsä se on aika pitkä aika. Jos niin kuin vertaa noihin toisiin tuloksiin, 27 sekuntia, jokainen sekunti on aika tärkeä. 22 sekuntia esimerkiksi Lightcasterilla verrata siihen, niin tuo on aika iso ero. Se on melkein niin kuin, tämä oli niin kuin puolet hitaampi. Otetaan uudestaan. Mä en käytä tosiaan tätä viimeistä skilliä, koska mä en käytä sitä bosseillakaan normaalisti, niin mä en käytä senkään takia sitä nytten tässä, koska se käyttää tota aika paljon manaa ja sitä ei tarvita bosseilla juurikaan. Juuri niin kuin oikeastaan koskaan. Nyt kävi tuuri, tuli manaa. Nyt loppu mana. Siinä meni noin 37 sekuntia. Tämä oli itse asiassa yllättävän positiivisesti, niin kuin olen yllättynyt, että tuli näinkin nopea aika. Mutta oikeastaan nyt kun me päästiin siihen, niin mä otetaan nyt kaikilla sitten kolme yritystä. Koska mä tein sillä ensimmäiselläkin kolme. Joten kokeillaan tällä nyt sitten vielä. Kolme on parempi kuitenkin kuin kaksi. Ja let's go. Nyt näyttää aika pahalta kyllä, jos totta puhutaan. Tailsia saa antaa aika paljonkin. Sitten jaltin failsi, mun olisi pitänyt käyttää se aikaisemmin. Okei. Mä pysäytin ajastimme vähän liian hitaasti, mutta se oli melkein 38 sekuntia siinä meni, joka oli siis aika hyvä. Tossa tuli tonne iso ilmeisesti damage lopussa, joka pelasti. Ja no, 38 sekuntia. Se oli aika jees. Mut siis tosiaankin tää klassi on tarkoitettu semmosia
bosseja vastaan kuitenkin, että niillä on tosi paljon damagea, niin sä voit käytännössä dotketa sen koko tappelun ajan, jos sulla on hyvä tuurikäyjä ja jos sä ajoitat sen oikein. Totta kai sen täytyy olla tarpeeksi isolevelinen myöskin, että sulla on heisti tarpeeksi nopea, että sä saisit käytettyä tätä skilliä mahdollisimman nopeasti uudelleen. Ja seuraavaksi otetaan Void High Lord. Ja varmaan, että kaikkien rakastama Void High Lord, ja me varmaan tiedetään, että tällä menee tosi vähän aikaa, mutta miten mä tällä pelaan? Oikeastaan mun piti kyllä näyttää ton Great Thief statsit ihan, koska mä lupasin, että mä näytän statsit tavallaan. Mutta ne oli kuitenkin tämmöset. Aika OP-statsit. Ja sitten Void High Lordi tosiaankin. Tuossa. Statsit ovat tämän näköiset. Eli mä tosiaankin, mitä mä tuolla edellisellä klassilla tein, niin mähän käytännössä vaan hakkasin sinne kakkosta spämmiä. Mä spämmein sinne kakkosta ja kolmosta ja nelosta aina kun pystyy käyttämään niitä. Eli ei oikeastaan mitään kummosta ja kakkosta spämmittiin lähinnä. Mutta mitä tällä mä teen sitten, niin mä pelaan tällä silleen niin kuin kun mä pelaisin tota noin. No se riippuu ihan tosta. Tässä on riippuu aika paljon siitä, että minkä tasoinen bossi nyt on vastassa. Että tekeekö se, tai millainen bossi, tekeekö se paljon damagea vai vähän damagea, koska tota noin. Tää nostaa tosiaankin sitä damage resistancea ja tää nostaa sitä damagea. Niin että, mut mä oon tehnyt tän testin sillä lailla, että mä käytän tätä, koska tää on heikko bossi. Vaikka mä niinku äsken sanoin tuossa edellisen klassin kohdalla, Great Thiefin kohdalla, että mä pelaan sillä nytten, niin kuin mä tappelisin tämmöistä pahaakin bossia vastaan. Mutta mä voin tehdä tällä. No se on tosiaankin joo. No, mä oon kyllä aloittanut tällä nelosella ja. No, tää on vähän hassu tää testi, mutta nelosella ja vitosella aloittanut yleensä. Tällä pitäisi tulla aika nopea tappo kuitenkin, joten let's go. Nyt lakas vähän. Jostain syystä. Aika paljonkin lakaa. Lakas todella paljon. Meni 25 sekuntia, niin täytyy ottaa uusinta yritys. Toi lakas meni oikeasti tosi paljon. Niin kuin varmaan ehkä tekin näitte. Täytyy ottaa uudestaan. Let's go. Mulla meni toi iso damagisku ohi. Ups, enkä mä ottanut healthiäkä täyteen. Kaksikymmentä sekuntia meni ensimmäisellä yrittämällä. Vielä otetaan kaksi. Mä oon sanonut tällä, muistaakseni nopein aika taisi olla jotain 16 sekuntia tai sinne päin. Toi oli aika huono aika mun mielestä, sen aika keskiverto. Vähän niinku Lightcasterille se 22 sekuntia. Let's do it again. Toi taas meni ohi toi vikaskille, vaikka toi tuli väärin. Jos tulee kritikaal isku, niin lopputulos yleensä on aika. Nyt meni 16 sekuntia. Kuusitoista sekuntia meni nytten. Jätetään vielä kerran sitten. Tällä. Täytyy varoa vaihtaa tapa itsensä. Nyt meni 15 sekuntia suurin piirtein. Aika pitkälti. Että kyllä täällä nopeasti saa tapettua ainakin tämmöiset pienet bossit. Niin kuin huomaatte, niin noin ajat vaihtelee aika paljon. Jos totta puhutaan niin kuin. Ja sitten viimeisenä mennään tähän Yamino Ronin klassiin. Statsit on tämän näköiset, te olette nähnyt ne jo.
suurin piirtein. Ja mä nyt soloitan silleen, miten mä soloon, tai miten mä opetin teitä vähän tätä klassia käyttämään. Mutta se ei tarkoita sitä, ettei tätä saisi tapettua nopeampaa. Koska tässä on semmoinen yksi juttu, että sä et voi sitä varmaksi aina tietää, että koska sä oot tota tarpeeksi, tai siis koska tämä timeri on tarpeeksi niin kuin pieni, silloin siinä toisessa vaiheessa, kun mä teen toisen kerran tämän iskun. Eli mun kannattaisi oikeasti käyttää tämä Jikon kokeki, ehkä Jiken kokeki aikaisemmin varmaan, kuin siinä ennen kuin tämä cooldown on mennyt loppuun. Mä veikkaisin. Mutta mä nyt teen tämän testin sillä lailla, kun mä tätä klassia käytän, niin ei tämä mene sitten liian sekavaksi. Ja se on muista reilumpaa. Tulee paljon selvempiä aikojakin, kun mä käytän sillä lailla, koko aikaa samalla lailla. Eli kolme yritystä sitten. Ja ensimmäinen lähtee nyt. Näistä ajoista pitäisi kaikista tulla suht samanlaisia aika lähellä. Aika pitkälti, jos ei... No. Mieluummin alakanttiin. Siinä meni 20, vähän vajaa 21 sekuntia meni tässä, joka on siis hyvä aika. Se on aika tasainen. Uudestaan. Eli vajaa 21 sekuntia. Se taisi dotketa ton mun iso damage, jos se väärin katsonut vai? Taisi mennä pilalle vähän tää nyt jo. Eikö ei se mennytkään, ei se dotkenutkaan sitä. Nyt meni 21 sekuntia suurin piirtein kans. Eli se on... Joo. Noin 21 sekuntia. Ja sitten vielä kertaalleen. Jami feidas. Mä pysäytin tuon ajan aikaisemmin jo. Mä mokasin tän vahingossa. Mä pysäytin tän liian aikaisin. Mä pelasin tän väärin. Mun olisi pitänyt stakata vielä noita ja iskeä noilla. Mä mokasin tän. Mä otan vielä kerran tällä, koska mä vahingossa mokasin sen. Hätiköin niin sanotusti. Tein virheen. Siitä olisi tullut tulokseksi joku noin 22 sekuntia tai 23. Let's go. Nyt meni 21 sekuntia, just semmonen aika. Niin kuin näette, niin aika pitkälti oikeasti tämä tulos on samaa, 21 sekuntia tää sinne päin. Eli tosi hyvä tulos. Ja no, semmonen kuin kuuluisi olla. Kintasasta. Eli mitä johtopäätöksiä, no kaikista nopein selvästikin oli Void High Lord, se ei ollut yllätys sinänsä. Ja sen kuuluiskin olla nopein. Ja se on joka tapauksessa parempi kuin tämä. Tämä klassi on hyvä semmosia bosseja vastaan, joilla on low damage. Ja no, lähinnä semmonen, joilla on low damage. Että tää niinku ei ole hyvä mitään semmoisia vastaajia, jotka tekee paljon damagea, niin kuin varmaan ymmärrätte. Tää on hyvä klassi myös PvP:hen, niinku toi skilli kertoo siitä jo vähän. Se on ranged kuitenkin ja tää sopii PvP:hen ihan hyvin. 1v1 PvP:hen kylläkin. Ja Soolo totta kai, soolo klassi ihan perustommoinen, jos se ei ole liian vahva, mutta tosi siis voimakas on, jos niin kun mietitään tämän pelin tämmöisiä muita klasseja, montaa muuta, niin kyllä tämä on tosi voimakas. Void High Lord taas sitten tosiaankin on semmoinen, mikä voi mennä vastaan semmoisia lähestulkoon, semmoisia, jotka tekee ehkä jotain tonninkin damagea, niin suurin piirtein pystyy semmoisia vastaan vetämään.
kyllä ihan hyvin. Tai 2 tonnia. 2 tonnia ehkä vähän liikaa, mutta 1 500 semmoista. Tosin siinä täytyy ottaa huomioon se, että se vihollinen voi tehdä myös critical iskun, niin sä saatat kuolla instana siitä, mutta niin kuin semmosia bosseja vastaan, jotka tekee paljon damagea, niin Void High Lord on hyvä. Ja se tekee tosi paljon damagea muutenkin, tämä Void High Lord itsessänsä, ja nopeasti. Sitten taas Great Thief sopii semmosia vastaan, joilla tota on, jotka tekee tosi paljon damagea, mutta ne iskut ei ole semmosia, jotka osuu varmasti. Tosin se tekee tosi hitaasti damagea, että se on enemmänkin mun mielestä semmoinen klassi, jolla jos sä tapaat niinku jonkun hirviön, jolla on paljon HPtä ja se tekee tosi paljon damagea, niin se on enemmänkin flexausta mun mielestäni. Sitä ei kannata käyttää sooloamisessa omasta mielestäni tätä Great Thiefia. Ja sitten toi Lightcasteri nyt sopii support-klassiin, se on tosi hyvä support-klassi. Ja niin muuten on Great Thief on myös support-klassi myöskin osittain. Ja Lightcaster on tosiaankin soolossa hyvä. Se sopii semmosia vastaan, joilla on tosi paljon HPtä. Mutta jos ne tekee liikaa damagea, niin siinä saattaa käydä semmoinen riski, että sä kuolet sitten kesken tappelun. Mutta jos on semmoisia heikkoja, tai siis semmoisia, jotka tekee vähän damagea, semmoisia bosseja, ja niillä on paljon HPtä, niin Lightcaster on siihen ihan hyvä. Mutta palatakseni vielä tähän klassiin, niin kuin tästä Hepiotikin jo, niin sanon vielä kertaalleen, että tää on semmoisia vastaan hyvä, tää Yamin Ronin, jotka tekee tosiaankin vähän damagea semmoisia bosseja vastaan. Tosi tehokas klassi. Laittaisin ehdottomasti top solo klassien joukkoon tämän klassin. Ehdottomasti. Siis top solo klassien, mitä tässä pelissä on. Ja nyt vielä kertaan sanotaan, että sopiko sooloamiseen? Kyllä ehdottomasti. PvP:hen 1v1 siis, joo kyllä. Bloodrottiin, eli monta pelaajaa vastaan toisensa, niin en ehkä pistä sinne, koska tää on kyllä aika heikko siellä varmastikin. Support klassina, no ei oikeastaan, tällä ei ole mitään. Mikä supporttaisi juurikaan. Tää voi supporttaa ainoastaan damakellansa tää klassi oikeastaan, että that's it. Sopiiko farmaukseen? Ei missään nimessä, en suosittele tätä. Siis on, sanotaan näin, että täällä on, niin kuin, voin mä tässä nopeasti lopussa vielä näyttää. Siis tähän pystyy tällä tekemään, niin kuin, tähän tappaa nopeasti. No okei, suht nopeasti monsterit, niin kuin näkyy. Mutta se, että tämä ei tee usein sen vihollisen damagea samaan aikaan, niin se on tosi iso miinus. Se on oikeasti tosi iso miinus. Ja sen takia mä en suosittele tätä farmausklassiksi. Että tällä farmattaisiin mopseja. Mutta soloklassi, yes. Mutta hei, tästä videosta tuli aika pitkä. Siitä on aika pitkä aika, kun mä oon viimeksi video anyways tehnyt. Ja mä ajattelin, että nyt olisi hyvä tehdä tänne pidempi video. Mä olisin halunnut, että tästä tulisi lyhyempi, mutta valitettavasti aika kuluu nopeasti, kun kertoo näitä asioita ja haluan näyttää sen kaiken, mikä piti. Mä todennäköisesti en näyttänyt kaikkea, ehkä. Te saatte kaikki jos jotain jäi epäselväksi, niin design notesista varmaan voi katsoa sitten jotain tämmöisiä kyllä tähän klassiin liittyviä asioita, ja Wikipediasta voi katsoa klassiin liittyviä asioita myöskin. Mutta joo, näihin sanoihin päätän videoni, ja kiitos kun katsoit tämän videon, ja nähdään jollain muulla videolla sitten joku toinen kerta. Se olisi näkemisiin.